Mummani ihan kädet sekasi. Hyvää pääsiäistä kaikille. Vittu mä laulee humalas. Ei kun mitä vittu. Hihi. Se on semmonen juttu, että tiedättekö te nää, että tänään vedetään kunnon överit, ei kun tää. Tänään lähtee, mennään fiilaamaan, en tiedä missä kossu nostetaan, tänään lähtee. Ei saakeli. Siis tänään oikeesti lähtee juhannuksena. Lähtee oikein kunnon, tiettekö te?